Meni läpi. Se on se läpi. Terve. Bought.
mennyt haimata toimeen kyllä. Ei osunut tuu näin ihan mille siellä.
mä oon antanut kaikki pois. Come on,
Ei tarvitse pysäköidä autoa. Onko sitä pitkä? Ei. Yeah, no.
Onks meitä? Vai.
Pension a little bit. Joo, ei se mene noin. Nyt tulee tänne varkaan.
seuraava.